Konsta, tuu tänne. Konsta, tuu tänne. Näytti niin pelottavalta tuota, niin näin nähtäisi edelleen. No jatketaan silti. Nyt tois testissä. Sport Duvel Strawberry Pierupulveri. Sekoitettuna maitoon. Ei hirveen hyvin sekoitu. Mutta kokeillaan silti. Tuo maito on paakkuja. Joo. Hyvän makuusta se on. En ole vielä ehtinyt katsoa mitä se sisältää tai kuinka paljon. Mutta se nyt hyvä maku, 3,5 kautta.